Heipä. Minä tiedänkin, kuka sinä olet. Mitä? Et? Etkö, siis sinähän olet se lepakkomies. Niin se. Batman, etkö olekin? Kyllä. Minä olen Kosta. Minä olen Yö. Minä olen Batman. Oikein hauska tutustua. Mistä sinä tänään nyt haluaisit sitten puhua? Tällä kaupungilla on arvet, aivan niin kuin minullakin. Aiotko sinä nyt kertoa minulle, että miten sinä sait nuo arvet? Oi anteeksi, minun seuraava potilas on nyt tuolla. Minun täytyy käydä sanomassa hänelle, että on vähän hiljempaa. Ei, et sinä voi tulla tänne nyt, kun täällä on vastaanotto kuule kesken. Täällä on edellinen potilas. Kuka sinä olet? Arvaa! Mitä vähemmän sinulla niitä on, sitä arvokkaampia ne ovat. Raha. Ei! Ystävä. Oikein! Moi kaikki, se on arvuuttaja tässä. Vähän on ollut vaikeeta tässä juuri. Tänään on ihan hyvä päivä. Kiitos kaikille kommenteista ja kiitos kaikille tilaajille. Mä arvostan sitä tosi paljon. Mä rakastan teitä itse asiassa. Mä oon täällä mun uuden ystävän kanssa. Sano kaikille, että kuka sä oot? Minä olen Kosto. Arvaa tämä. Mitä enemmän minua on, sitä vähemmän näet. Kaihi. Ei! Sä pilaat mun striimin! Pime! Sori, Hymy X vastasi jo, että pimeys. Te saatte kyllä jatkaa tätä arvuuttelua ihan keskenänne, jos haluatte, mutta tiedoksi, että minä otan teiltä kummaltakin maksun nyt tästä vastaanotosta sitten niin. No, sitten olen nopea. Arvatkaa kaikki, että kuka asensi juuri pommeja ympäri kaupunkia? Mitä sinä olet mennyt tekemään? No, asensin pommeja ympäri kaupunkia. Boom! Pian räjähtää! Pommeja! Missä? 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 Kerro! Kuule, sinä voit kysyä häneltä kohta sitten uudestaan, kun hän herää. Mitä sitten sanoisit, jos minä varaan sinulle ensi viikolle ajan, niin voit sitten tulla, jos tätä kaupunkia on olemassa, niin voisimme vähän käsitellä tätä sinun vihanhallintaongelmaasi. Minusta tuntuu, että siitä olisi sinulle aika paljon hyötyä. Niin, mitä sanot?